Tervetuloa Kauneustupen videolle. Mä oon Elli Nordman ja mä oon Kauneustupen uusi jäsen. Tänään mä näytän pari aika simppeliä nutturakampausta. Ne sopii pidennyksille, mutta ne sopii käyttää myös ilman pidennyksiä. Eiköhän aloiteta. Ihan ensimmäiseksi mä jaan hiukset tosin osioihin, joihin mä sit laitan pidennyksen. Tän osan voi skipata, jos ei käytä pidennyksiä. Yhden osion laitan siihen päälle pidennyksen ja sitten otan toisen osion, jotta ne niin kun sulautuis omiin hiuksiin. Mä jätän nää paljon matalammalle kuin yleensä, koska sitten ettei ne näy sieltä. Sen jälkeen mä jaan semmosen osion tuohon ylös, minne tulee ne nutturat. Joten mä kiinnitän pompulalla ne alemmat, ettei ne mene niin kun sekaisin. Sitten mä jaan kahteen osaan nämä ylhäällä olevat hiukset ja kiinnitän pidennyksen vähän silleen niin kuin kasaan siihen. Sen jälkeen mä alan tekemään nutturaa tästä ja mä saatan vähän tuperata. Vaikeampaa tehdä toiselle puolelle sitten, kun se toinen puoli on tehty, koska sitten koko ajan se vähän uudelleen nutturaa. Se haittaa, vaikka näyttää aluksi vähän huonolta, koska sitten mä otan pinnejä ja korjailen niitä vähän sen. Mä vien tonne niin kun alempana oleviin hiuksiin ja kiinnitän sivuille pidennykset ja tuperaan vähän, ettei ne näy. Tässä vaiheessa voi vähän myöskin tuperata takaa, ettei sieltä näy ne pidennykset, jos on ohuet hiukset. Vähän samanlainen kampaus on mahdollista tehdä myös toisella tavalla. Ja mä näytän nyt sen. Tää kampaus on aika paljon helpompi. Ihan aluksi mä teen keskijakauksen koko päälle. Sen jälkeen mä otan noin pienimmät pidennykset ja laitan ne sille aika sattumanvaraisesti niin jonnekin kohtaan, missä hiuksissa, niin ettei ne näkyisi. Niitä voisi vaihdella sen jälkeen, kun yrittää tästä nutturaa, niin näkee, että ne sopii parhaiten. Mutta tämmöiset kohdat, mihin mä laitan, niin on aika toimivat. Sen jälkeen mä teen ihan samalla lailla nutturat kummallekin puolelle kuin aikaisemmin, mutta tässä kampauksessa voi joutua käyttämään paljon enemmän pinnejä, jos hiukset on lyhyet, niin ne tuot takaa ei oikein ylety. Videon. Moikka!